Tänä päivänä se on itsestään selvää, että on maksupäätemahdollisuus ja sitä ei enää oikeastaan ihmetellä, vaan otetaan kortti esiin ja maksetaan. Olen Kultaseppä Harri Syrjänen ja minulla on pieni liike, työpaja, atelier-liike Helsingissä Design-museon naapurissa. Koruja, mutta myös nahkatuotteita, laukkuja, pöitä. Ja olen työskennellyt tässä paikassa 31 vuotta. Omien ideoideni pohjalta luon kaikista mahdollisista materiaaleista sekä kierrätysmateriaaleista, esimerkiksi vanhasta ruosteista raudasta, kullasta, hopeasta ja kiviä käytän hyvin silloin tällöin. Täällä on yksi rintaneula, jonka voin esimerkkinä näyttää, jossa olen käyttänyt kierrätyskiviä, jotka on vanhoista kultakorusta irrotettuja, vuorikristalleja, ametistia, savukvartseja. Tässä on kaulakoru nimeltään kettukaulakoru, hopea ja kultaa korvissa ja nenän päässä sekä nahkaa. Asiakkaani ovat monenikäisiä, on nuoria, mutta sitten on jo elämässään taloudellisesti hyvässä asemassa olevia, jotka voivat tilata minulta erilaisia esineitä lahjoiksi. Asiakkaiden maksutavoista tietysti yksi vanhastaan on käteinen, mutta sitten on maksupääte, jossa käytän Nets Plus vuokrapakettia, joka toimii todella hyvin. Maksutapa on vaikuttanut myyntiin nopeuttamalla sitä. Ei tarvitse käteistä olla mukana, vaan se hoidetaan kortilla, jolloin se on aika välitön tapa. Netsin laite on ollut ehkä toista vuotta. Olen kyllä ihan täysin tyytyväinen tähän Netsin toimintaan. Siinä se on ollut moitteetonta.